Lupasin Kosanderille tehdä video siitä marmorista, niin lähdetäpä kattoo. Nyt tuossa tulee ensimmäinen kivi ainakin. Tuossa tämä. Tämä on sitä marmoria. Siinäkin on yksi kivi. Täällä on se louhos. Missä sitä aikana. Tuollakin on lisää kiviä tuolla tien näkyyksi. Ja varmaan näin. Ja näkyykö se mennä lähemmäs? Siinä on kans sitä. Tuo joku nuolukivi tuossa kiveen päälle. Ei oo, se on marmoria. Melkoinen röykki. Jatketaanpa matka. Se on hirviä matka, mutta kohta se tulee tuossa. Ihmisetkin on uimassa täällä aika paljon ja nuotioimassa näköjään. Siinä on kas marmorikiviä tuossa. Mulla on olohuoneen lattia tästä kiveästä. Tämmönen paikka. Tää voi olla aika syvä. Varmaan aika kylmä vesi. Mutta tämmönen paikka Kosanderi se sitten on. Mistä sitä on aikanaan louhittu. Milloin liian viimeksi? Ei oo tietoa. Siinä se on. Näihin kuvia ja tunnelmiin. Päätämme täältä tähän.